Because we were focused. Keep that. Welcome to the TED Talk. Mitä gavna, brej? Mitä? Mikä tää on, brej? Бомжа на последних на последнем месте вообще нихуя не могут, блять. Один за стиль убил. Окей, се ел кавитус каумбре. Мы тиере коста мене. Чипи чапа чупи дупла. Нах пошел. Ну дай ка сай раска. А что это синяк, который? Ультянку за то есть тут такая. Ай, сатана. Tää on vasemmalla. Määrä se hiiri. Ääää, se tulee tonne. Mistä se tulee? No täältä. Sieltä mihin sitä paitsi chaberi. Mä sain sen. Mä sain sen mun granaatilla. Mä vaan heitin sen sinne jonnekin. Ulla balu. Babar papa. Mikä vitun babar? Babar papa. En mä tiedä ihan kun sä ois jotain vulevu. Oho. Jibanuti ees? Sanoks se libanon? Jibanuti, da da. Mikä tää tapa? Jankalaka. Jankalaka. Джаг, Джаг с твоей мамой? Чики баба. Чики баба. Какого у вас такого зима? Нет, тулее линкист 2. Мы осуи сюда пэхэн. Jaa, vielä Viperkin. Oo, cheeky baba! Mä tän studio. Joo, ei tässä oikein kattomis sinne. Kiinan sisällissota. Ai se itse vie se itse. Läntää vaan. Mä en tiedä näkyyks sen. Kiina voitti. Kiina hävisi kans. Jep. Niin se yleensä sisällissodassa käy. Itse asiassa sisällissodassa kaikki hävii. Mun paita bled bro. Chiki baba. Para papa. Where you from? Where you from? Para papa. Shikele papa. Shikele papa. Indus Ibani, yes? Indus? You Indus? Mä en tiedä mistä toi pittu toi puu. Hijab. Jabba hat. Jabba hat. Musulman. Darth Vader. Darth Vader, okei. Ai vittu, melkein kuoli. Huu. Missä se bridge on? Se on hyvä. 88 chamberi. Чакла! Мусульмани, нет? Мусульмани! Mulla ei ole asioita, joten... Osa Spectre.
Hyvä. Voidaan mennä eka. Mä tulen mulle paisaan ulti. Ei mitään ne. Siellä on joku. Chamber. Planto. Oh, planto. Linkis tulee joku. One enemy remaining. Mä sain. They can run or get run over. Their choice. Onko nyt mulla enemikaan, että täytyy vaan tappaa? You can drop, yes. Kiggle, kaggle, maggle, maggle. Drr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 
March through there. Täällä on octopussy. Vahaksan emme. You want to play? Let's play. Ooo, just kun mä olin ulttaamas. Varmaan toi menee ekana täällä. Sori. Sä pläsäsit kyllä sen joo. Varmaan toi ressas se. Niin feili kuoli. Mä en nähny sille. Longi on kat... Tää ei tääkään yksit katot longia. Mitä kat... Sieltä ne kaikki tulee. Katsoppa ne eski. Multiple fingers. Eikö se oli kedellisellä kierroksella? Allies blinded yks. Jep, sä tapoit. Vittu, sillä oli vielä pommi. Mä olin sillä pommiis menee toi edes. Mä ajattelin, että se flassi just ennen, kun se menee sisään. Se meni vähän liian nopea. No ahoi. One enemy remaining. Ampuu minne. Toi seinä vaan. Aa, se tulee vedestä, vedestä. Henkä, kun se oli varmaan meidän Viper, joka meni. Joo, niin on. Keko näki se jo. Saatko se enemmän kantapo? Pane eskiä, kato. Et saanu, mä katon. No tässä. Tässä sulle... Tää on ehkä, lasketaan ehkä enemmän gadiks vielä. Tää on nimittäin ton... Lipuskan. Ei ku feili. Oh,
Aa, joo, tuo chamberi on ihan ulti. Mäkin niillä on oppirahoja. Pärtäis mennä. No joo, mä olis mennä pärästä longiin. Mä oon pläsis sulla. Aako aina mennä. Sain. Apua! Yrittääkö ne ressaa? Ei niillä ole ressi. Mennään alle. Joo, joo. Vittu! Mä sain. Vie, vie. Joo, mä tuun. Kyllä saatan kuolla tässä välissä. Tää voi mennä. 30 seconds left. One enemy remaining. Kunno. Häkkäröinet mun päällä. Jep. Linkistä tulee vissi. Linkistä. Last player standing. Mä kuulin. Varmaan sä puteet molemmat. Low HP, low HP. Charge and shoot. Easy enough. Leviäkää oppirahoja. Gobi, mä toijon tän. Gobi, mä toijon joi. Mikäkään mä olen oikeesti? Kuulostaa, että on niinku... Vivi. Vivi? Okei, toi on varmaan... Vivi. Toi on varmaan joku ranskalainen. Vittu mikä frikki. Mä voin katsoa taakas. One enemy remaining. Flawless. Ah, se vaan juoksi siellä. Minkä kiinni ootte? Varmaan ne tulee pitää longia Phantomilla, kun tietää, että meillä on oppi. Aika rohkeata. Oi. Joo, kyllä nyt oppiraat. Sä oot flasannu. Mä odotin sun flasii. Mulla on ulti orbi, joku voi ottaa se. OK. Enemy spotted. B. Clearing out. Mitä helvettä? One enemy remaining. Long. Mitä tässä tapahtuu? No vaan normandoittu. No, me vois melkein ihan surrenderaa jo. Mä laan voitetus. Sitä surrenderaa, mut sit se äskenen surrenderas. No mä tiedän. Oli paljon lähempää se äskenen. Jep. Mulla oli sen taas se chamber, joka... Sitten velttoruumis.
Se varmaan halusi rentää sen takia. Mulla on voitu 7 putkea. Ei silleen, että se on räjähtänyt, vaan silleen, että mulla on tapettu. Nyt siis mulla on vaan voitettu silleen. Niillä on taaskin oppirahat. Vaaralla. Tuollainen ruusu. Breach siellä. Kuks näli siihen? Last round in the half. Can't take anything with us after this. Go for broke. Ne on vähän rikki, ne on vähän broke. Voi yhden loppurahat. Eikä vielä käy ulti chamber. Fingerblade. Mitä vittua? Fingerblast. 2000. Ottakaa ulti orbi, kuka ikinä sitä tarvii. Kato näin taaks... Voi vittu, tuolla on toi vitun Cloudi. Vitunmoista mähinää. Kuka ei kuole vittu? Vittu ihan turhaa, kato toi taakse ja vitu piti. Ammuttiin varmaan joku 5000 luotia. Ai no niin. Kaikki 300. Oi vittu, no ei mikään ihme. Enkä vittu tappanut. Vittu, mulla on 2 tappaa. Mulla on sentään 7 assistia, että nyt ihan turhaa. Kuolee. Hyvää työtä. Tehdä mitä? Terassa tää on goodbye. Someone. Goodbye. Mitä kivaa kuuluu. Mitä vittu? Mitä vittu tää tapa? No varmaan tää tsetseenialaisia. Mitä ne harjoittelee? Oikee elämän pommittelu. Mitä vittu? Keep them out. Okay. Sometimes it be like that. Taitaa olla A. Kuulosti nimittäin vähän siltä. Ahaa, popcorn otti vielä spawnis. Tää on ruusu siellä. Kuoli. Jos voin ottaa sen paremman aseen tai lataa. Tulee. Hyvä. Voi kaikkea lataa uudestaan. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. No molemmat siis. Hyvä. Hyvä ruukeli. Mulla mä tähän sikarummiin, mut ok. Match point. One last push. Ei mä en saanut tappua, mä en saa tuommoista blastbackia. Vaan jäi venaa sen. Se spawni, niin ei hirveästi kanna työntää. Mä kuolin äsken. I need to blow something up.
Joku on 100 saalta. Joo, bri. Joo, A. Mitä vittua se tappaa mun noin nopeasti? Tule ruusu, sä et enää ehdi treidaa mua. Sä enää saa sitä skii. Ok, vaihaa se. Ota sen ase vaikka. Ota vaikka se vandaisu takaa. Ei se nyt siellä päin ole. Ruusu, sä just heiti tähän. Minne sä katot? Sielpä oli omat. Se oli ruusu, tuolla päivällä missä sä näit Sageen, ne oli omat. Jee, yeah, sä näet kaksi omaa. Mä olin keskittynyt siihen, että saan sen mun enemy kill tapoinen. Joo, sä sait sen aikaisemmin, sä saisit Breachista sen. Niin sait. Ururuf. Tavattiin 14 roundia. Nyt me pelaamme. Tetra. Tämä on tällä aikamoinen massakre. Niin Bridge tappoi mut kolmesta, mä tapoin sen vaan kerran assista sikerä. Muuten vaan Viperi ja Chamberi tappoi mut kerran. Miten se tappoi mut kerran? Käsittämätöntä. Tappoiko se mut alussa? Ei ihan sama.